seison juuri nyt Tampereella. Mitä moninaisimmat kysymykset askarruttavat mieltäni? Miksi ihmeessä seison Tampereella kaikista maailman paikoista? Mitä ihmettä on luovuus? Miksi ihmeessä takanani on Tampere-talo? Miksi ihmeessä Tampere-talon nimi on löydetty nimikilpailussa, jonka tuloksena oli Tampere-talo tälle talolle nimeksi? Mutta ennen kaikkea, missä Tampere-talossa on ovi? Seison näköjään juuri nyt ovella, joka ei ole Tampere-talon pääovi. Tämän oven vierustalla voin kuitenkin havaita, että Tampere-talo edustaa mitä tyylipuhtainta 1980-luvun puolivälin arkkitehtuuria. Tuona aikanahan arkkitehdit, kuten myös tämän talon suunnitelleet Esa Piiroinen ja Sakari Aartelo, kärsivät vatsavaivoista. Luulisin ainakin. He joutuivat viettämään moninaisia aikoja vessassa. Se näkyy myös tämän Tampere-talon suunnittelussa. Talossa on käytetty sinistä kaakelia ja valkoista kaakelia. Pieniä kaakeleita ja isoja kaakeleita. Näin siis vuonna 1990 käyttöönsä vihityssä Tampereen konsertti- ja kongressitalo Tampere-talossa. Täällä Pertti Usva, Tampere. Se ovi taitaa olla tuolla. Pohjoisnapa-tuotantoa. Uutissirkus.